Hyvä, tulkaa vaan keskemmälle. Eli alhaalla oikealla on sopranot, vasemmalla alhaalla altot, oikealla ylhäällä bassot ja vasemmalla ylhäällä tenorit. Ja tiivistäkää vaan keskelle päin. Hyvä! Ja yleisöstä. Ja taas sieltä. Oksalla ylimmältä. Kuinka moni osalleista joku? No niin. Harmi, kun meillä ei ole yhteisiä harjoituksia, mutta korjataan se ensi vuonna. Nauttikaa. Oh.
kullan silmät, oman kullan silmät, oman kullan silmät, sinisen vanhan mate on minun mielessäni aina. Joka sunnuntaki väliviikollakin aina, kun lain silmäjiini painan. Jos vain painan. Joka sunnuntaki väliviikollakin aina, kun lain silmäjiini painan. Älä tule meille, älä tule meille, älä tule meille, meillä haukutaan teille sinne, missä kositaan. Kyllä ne ämmät tuopi sulle sellaisia, joilla on rahaa. Paljon rahaa. Kyllä ne ämmät tuopi sulle sellaisia, joilla on rahaa. Vanha kultaraukka tuuli meidän kautta, luuli, että vielä aukes ovi. Uusi kulta vieres, vanha ovi vieres, eihän kautta rakastella sovi. Uusi kulta vieres, vanha ovi vieres, eihän kautta rakastella sovi. Kansanlaulu sävellys tästä tutusta kansanlaulusta siinä on, me lauletaan se kolme kertaa. Ensimmäinen kerta me lauletaan unisonossa, tarkoittaa sitä, että kaikki laulaa yksäänisesti. Toinen säkeistö lauletaan stemmoja. Kuinka moni teistä osaa stemmoja? Ihan mahtavaa. Ja sitten kolmas säkeistö. Mitä puuttuu vielä, jos tulee niin yksiäänistä ja moniäänistä, niin modulaatio! Kolmas kerta. Ja kun me se ollaan laulettu, niin sitten kuorolaiset hajautuu täältä eri kapakoihin. Te olette varmaan etukäteen katsonut, mihin te menette seuraavaksi kuuntelemaan. Ja voi olla, että tavataan illan aikana. Kiitos oikein paljon, te olette ihana yleisö. Ja Kalliolle kukkulalle. Kalliolle kukkulalle.
minä voin.